Vaan yksi elämä, vaan yksi raita. No niin, tervetuloa VPS-HJK-ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Ottelu on päättynyt lukemin 3-2 ja paikalla molempien joukkojen päävalmentaja HJK:lta Toni Korkeakunnas ja VPS:ltä Jussi Nuorela. Toni, saisinko kommentit ottelusta? No alku ja loppu oli aika kuraa. Siinä välissä oli paljon hyvää. Ja tosi unelias startti, että itsellemme aiheutimme hankaluuksia ja 0-2 heti alkuun on vaikea vieraspeli mistä tahansa ja tietysti täällä nyt tällä hetkellä hyvinkin vaikea ja mutta tosi ryhdikkäästi joukkoa niin kokosi itsensä ja vietiin peliä pitkät pätkät ja saatiin 2 maalia tehtyä ja sitten sen jälkeen vielä oli läpi ja jo siihen mahdollisuus naulata 3-2, mutta se on ollut vähän semmoinen perisynti meille, että kun meillä olisi ollut mahdollisuus tappaa peli, niin me ei olisi pysty tekemään. Ja loppu oli sitten, että me ei niin kuin, vähän sama mitä meillä kävi Aberdeenissä, että kun ei sitten saatu palloa kontrolliin, että olisi pelattu vähän fiksummin tuo loppu, että sitten me vaan niin kuin hävittiin irtopallot ja pallot liittyy vastustajansa jatkuvasti noita palloa boksiin, sivureja ja kulmia. Ja pitänyt, helppo sanoa tietysti, mutta olisi meidän kannattanut vähän enemmän pysyä pallosta lopussa, niin se voi olla erilainen loppu. Mutta näin tällä kertaa, tämä nyt oli ensimmäinen takaisku Veikkausliigassa ja ei meillä nyt tässä mitään hätää ole, että varmaan ei mitenkään erityisen riemukas matka himaan, mutta sitten 6 päivää tuossa osalla on lomaa ja osa sitten on muissa tehtävissä. Ja eiköhän se siihen mennessä, kun tullaan takaisin, niin kaikki on unohdettu ja ei meidän nyt tähän märehtimään, että sitten meillä on hieno kotiottelu tulossa, missä voidaan mestaruus hoitaa sitten, että ensimmäinen ottelupallo ei tuonut sitä tulosta, mitä haluttiin. Että Et kyllä mä tämän tilanteen olisin ottanut silloin, kun mä tulin, me oltiin 7 pinnaa jäljessä ja 4. Ja jos mä näin viimeisen kotiotteluun 3 pinnan keulilla, niin ei tämä nyt ihan hirveän huonosti ole mennyt. Mutta tällä hetkellä tietysti harmittaa todella paljon, mutta sitten taas pitää olla iloinen kollegan puolesta, että miten iso saavutus VPS:lle ottaa pronssia. Ja heillä oli aika paljon isompi ahdinko silloin keväällä. Että kaikki kunnia heille ja heidän taisteluilmeille ja hyvä joukkue tarvii onniakin, että se Michaelin kääntölämäri aikamoinen oli siihen loppuun, että aika monta kertaa voisi kokeilla uudestaan, niin voi olla, että joku pallo löydisi tuolta jäähalliltakin, mutta nyt se meni sinne, minne se VPS-näkövinkkelissä piti mennä. Ei mitään heiltä pois, hienosti taisteleva joukkue ja näin tällä kertaa. Kiitos ja Jussi, tosiaan tällä ottelulla varmistui pronssi ja mainitsit ennakossa eilen, että HJK on aina joukkue, mitä ei ole voitettu, niin saadaanko kommentit ottelussa? Joo, nyt ollaan sitten kaikki voitettu ja niin kuin Toki tuossa sanoi, niin saatiin unelmastartti ja oltiin. Ja sitten tietysti olisi voinut paremmin se matsi lähteä käyntiin ja Kaimaali johto siinä ja sillä lailla, että totta kai mitä pitemmälle peli meni, niin no kaikki tietää kuin laadukas jengi HJK on, että kyllähän jossain kohtaa sen kontrollin ottaa siitä pelistä ja mutta ei se, niin kuin sillä lailla, se ei mun mielestä ollut niin kuin missään kohtaa niin kuin ongelma, että me oltiin ihan sinut sen tilanteen kanssa ja mutta tietysti se 2-1 maali siihen, niin entä just ennen puoliaikaa, niin se otti aika paljon kyllä päähän, että se miten me se alkutilanne puolustettiin, että ja sitten tietysti ihan unelmalaukaus siitä, mutta se, siinä mielessä se alkutilanne, se oli mielestäni niin täysin turha maali, että muuten pystyi se eka puoliaikaa hyvin pitää klubi maalipaikoit pois ja että sitten se oli maalin peli ja sillä tietysti kaikki auki ja joka jakso niin oikeastaan jatkui siitä samaa ja Toki tuossa sanoi, niin klubilla kontrolli oli pallosta siitä ja muuta, mutta että, en huolissaan oltu. Että tietysti sanotaanko näin meidän jengille tuommoinen maali, minkälainen se 2-1 maali oli, niin kyllähän se aika kovaa sattui. Ja tuntui, että
että niinku kaksi tuommoista maalia sitten kuitenkin päästettiin, että siinä mielessä se 2-2 tuntui niinku pirun pahalta. Ja, mutta se mitä lopussa tietysti tapahtui, niin sehän nyt sitten, kyllähän tuosta aika iso osa menee tietysti Jackan puolelle, että muuten sitä tietysti joskus tarvitaan. Tämä nyt oli aika toisinto sitten siitä SIK-Himamatsista, että siinäkin johdettiin 2-0 ja päästettiin 2-2, mutta vielä niin kuin viimeisen minuutilla mentiin sitten vielä 3-2 ohi, että siinä mielestä aika uskomatonta, niin kuin, että kaksi kertaa pystytään tommonen tekemään tässä niin kuin kärkijengeä vastaan. Mutta se oikeastaan varmaan kertoo aika paljon tästä matkasta, mitä tämä nyt on ollut tämä kausi, että niin kuin varmaan sana uskomaton kuvaa sitäkin aika hyvin. Mutta täytyy sanoa, että kyllä mä niin kuin, tässä pirun onnellinen on niin kuin joukkueen puolesta ja koko seuran puolesta ja koko kaupungin puolesta, että me pystyttiin tämmöinen temppu tekemään ja varmistaa pronssimitalit tässä kohtaa, ja on se aika kiva fiilis lähteä pari viikon päästä Seinäjoelle, kun jos peli olisi niin ollut auki vielä siinä kohtaa, mutta nautitaan tästä, ollaan tosi ylpeitä, mitä ollaan saatu aikaiseksi, mutta paljon on vielä pelattavaa, että mitalli on niin kuin makea, että se on historiaa ja se aina muistetaan, mutta kuitenkaan tällä me ei saada vielä europaikkaa, että siinä on niin kuin vielä iso vuori kiivettävänä ja että niitä pelejä nyt joudutaan sitten odottelemaan jonkin aikaa tuossa, päästään niin sanotusti tosi toimiin siinä, mutta onneksi tässä nyt on, tässä välissä on aikaa vähän aikaa ottaa iisisti ja nautiskella tästä tilanteesta ja sitten kova keskittyminen vielä siihen, että kyllä se europaikka on sitten kuitenkin aika kova juttu, että siinä mielessä niin kuin mitalli on niin kuin makea ja niin kuin sanoin, niin historia, mutta ei sillä sitten paljon muuta saa. Kiitos.